No niin. Siellä tuossa ollaan. Ollaan. Ja katsotaanpa tässä tätä viistokaikua nyt. Niin. Tässä on tämä normaali. Eli viistokaijuhan pitää aina veneen liikkua, että tämä kuva näkyy. Ja tiellä pystyy helposti, sitten tiellä on nappia, nähdään, että saa pikavalikot. Tuosta kun minä painan, niin tiellä näkyy nyt normikaiku, mikä näyttää venneellä ja viisto tuossa vieressä. Ja näitä pystyy sitten, kun menua painan, niin jakosuhde. Eli pystyy muuttelemaan tätä, että miten paljon se näkyy tämä osio ja tämä osio tässä. Minä pidän tuolla aina, että pikkusen näkyy tuo normi tuossa ja sitten enempi tätä viistoa. Tuolla mulla sitten on normi pikanäppäissä, kolmas näppäissä on normikaiku. Ja tieltä löytyy, siinä on Dawn Vision. Viisto tuossa. Siinä on zoomas. Oikein vasen se näyttää niin kuin tarkennettuna sen isompana. Siellä sen kartta. Ja tosiaan itse pystyy tällä niin tekemään nämä kartat ajamaan ja se luotto, jos ei ole joista paikoista, niin sillä pystyy ne itse duunnaamaan. Ja siellä on näitä jaettuja tiloja, niitä pystyy muokkaamaan ihan niin kuin minkälaista sitten itse haluaa. Tuossa näkyy Dawn Vision, tavallinen kaiku kartta. Ja sitten tuosta markkinapista sitten, niin siitä pystyy ottamaan kuvia tästä, kun pannaa pitkä, niin se ottaa tuosta näkymästä kuvaa. Ongelmalta. Otetaanpa tuossa, niin tuossa näyttää, niin näpä näytän, tuolla WCO. Tukki, uppotukki. Niin hurratetaan tuosta vierestä ja katsotaan, että miltä se näyttää teillä, että mitä siellä näkyy, kun se näyttää sen sivuuttais. Viistona, niin miltä se näyttää tuo puutula. Sivusta päin katsotaan. Niin hurratetaan tuosta, niin pyöräytetään aio sen vierestä. Vielä on. Kato. Siellä on puu. Kaikki näkyy. Oksat kaikki. Kalaparve on tuossa, tuo kohta. Pikkusta kalaparve. Runko, puun runko menee tuossa ja noin tarka se tekee siitä. Voi ja aio vielä uudestaan jättää eri kulmasta. Joo, nyt se piirti sen. Eri kulmasta tuli. Ja semmonen. Tuosta otetaan nyt screenshotti. Niin. Noin se tallenti. Nyt ajetaan sen samaan tuki puu yli, niin ajetaan Dawn Visionilla. Eli nyt se näyttää yllältä päin. Yllältä päin sen, minkä se äsken näytti sivusta. Niin nyt katsotaan, miltä se näyttää, kun se yllältä päin kuva. Katsokaa. Nyt siinä näkyy se oksa, mikä näkyy äsken siltä pohjasta. Nyt se näyttää niin kuin yllätä päänsä. Noi. Nyt se on tuosta toisesta kulmasta. Vielä näkyy oksat ja pelit ja pensselit.